No niin, rakkaat konkelot. Nyt ollaan tässä jännä äärellä. Tuossa pikkunen hetki sitten napsahti lähetys pihaan. Tuli huolestuneelta videoiden katselijalta niin pieni lahjoitus. Eli eilen illalla tuossa, kun puuhommia tein ja lähdin sisälle, niin puhelimme oli kilahtanut viesti. Ja siinä lueskelin sitä ja vastailin ja piettiin vähän puhelinpalaveria siinä viestittelemällä. Ja tosiaan niin nyt perjantaina tälle ruokatunnin aikaan niin tulla tupsahti lähetys tänne pihaan. Aikamme rupateltiin tuossa ja otettiin kuulumisia ja niin edespäin, niin nyt olisi aika katsoa, mitä ihmettä sieltä tuli. Joo, tosiaan, niin näitähän minä olen näitä pilikkonut näitä puita tässä aikani kuluksi nyt, kun on taas mahdollista ollut. Ja tästä ollaan oltu huolissa, että näiköhän sitä kestää ehjänä tuon pikkukirveen kanssa, kun minä teutaroja temppuilen, niin. Siinähän se on ressu alla. Olisi yllätys. Mikähän mahtaa olla? Joko alkaa siellä vastaanottimen toisessa päässä ideoita löytymään. Minäpä laitan kameran telineeseen, niin ruvetaan paljastelemaan. Kyllä. Eli tämmönen pakettihan se olisi. Tähän tuli niinku saate sanoina, että näitä YouTube-videoissa ja videoissa, kun on tätä kirven kanssa liehumista ollut, niin lahjoittajalla on joka kerta tuntuu, että tuossa kyllä aina käy pahasti. Kirves on kumminkin terävä vehe, ja sitten kun se heilahtaa, niin jos se ei osukaan, niin miten sitten käy? No, eipä siinä mitään. Pitemmittä puhetta, niin ruvetaan kahtomaan, mitä tätä löytyy. Otetaan tieltä alakupiästä. Kyllä! Sieltä tuli ihan kunnollinen, ihan rauhasta tehty ja kunnon rengas tuo pilikontapölökky. Tämä on tehty ihan suoraan 50 senttisille. Eli pölökky on 30 senttiä korkea. Ja sitten tähän tullaan piele. Toinen 30, niin se on 60 ja pölökyn korkeus tullaa 80 senttiä. Tässä on hyvä lyyvä. Tämmönen sitä tuli ja tälle tulloo käyttöön. Tälle tulloo tosiaan käyttöön. Mulla on niin paljon 50 senttistä pölökkyä, että ei ole mitään tolokkuu. Ja miten siinä TV-sopissa sanottiin? Eikä siinä vielä kaikki. Eli 50 senttiset männöö suoriltaan. No entä sitten, kun on saunapuut tai hellapuut? Tämäkin on ajateltu. Siinä on korokepala. Korokepala on veetty vaneeripohjaan ja halakeamisen estämiseksi veetty vielä rautapannalla ympäri. Eli tällä pistetään korokkeet tähän sisään ja sitten pitäisi jokin lyhkäsempää puuta pilikkomaan. Pistetäänpä testi. Ja tosiaan niin maksimi halkasia puulle on tässä yli 35 senttiä. Tää on 15 tuuman
rengas, niin 15 tuuma sisähalakasia on tässä. Eli minun tontilla ei sitä paljon yli laivan paksusta olekaan. Tämä on erittäin hyvä siihenkin. Näin se toimi. Ei lähtenyt lento paljon. Se on kuule kerralla tullut hyvää. Ai että. Nää onkin kaikki jo valmista sitä mukaan. Älyttömän hyvä, kun kirves pysähtyy tähän kummiin. Tää ei tule jalakkaa. Korkeus on just hyvä. Ei mene aika ehtiä halakoja pitkin maita. Sittenpä otetaankin taas tuo pönkä täältä sisältä pois. Voidaan laittaa se oottelemaan viereen. Otetaan pitkä kuutila. Eikä lentele pitkin maita. Noijomaan tuohon reunalle, jos on huono sahuri ollut. Ja ei kun mättämään. Erittäin hyvä. Tämä huolestunut katselija, niin itse tekee näitä, sanoo, että tämä ei ole ensimmäinen eikä toinen. Tämä on tehnyt näitä eläkepäivillä ja sitten lahjoitellut eteenpäin. Mutta on hyvä. On hyvä tuota. Nyt on tämä minunkin etokonkelon touhu, niin huomattavasti turvallisempaa tästä edespäin. Erittäin paljon kiitos lahjoittajalle ja katselijalle. Ja tälläpä me ruvetaan nyt urheilemaan. Ja tämä saapi nimittäin elämänsä kyyvittämään nyt tämä pilikontahomma. Niin tätä tullaan käyttämään kovasti. Mutta ei mitään. Tämmönen oli. Tätä tulette näkemään nyt jatkossakin. On tullut tuohon, jos viikonloppuna merkit pitää paikkansa, niin tullut striimiä. Niin striimissä sitten tämä on myös pääosassa koko ajan. Ja semmoista. Erittäin paljon kiitosta, kun katsoit. Muistakkehan pitte ilosta mieltä ja puhukee ennemmin liian vähän kuin liian paljon. Tälle opetti mummo minulle. En ole oppinut sitä asiaa. Hyvä, kiitoksia. Palataan.
Morjens.